Morjesta. Mä olen Ville Salmio Etelä-Pohjanmaan ELY-keskuksesta ja pidän teille tänään esityksen maa- ja metsätalousmaan kuivatuksesta ja ojittamisesta. Eli tässä esityksessä käydään vähän läpi, että minkälaista lainsäädäntöä ojitukseen liittyy ja mitä ojitukseen ryhtyvän maanomistajan on hyvä huomioida. Lisäksi sivutaan vähän ojituksesta aiheutuvia ympäristövaikutuksia. Maankuivatus ja ojitus on tosi tärkeä maankäytön mahdollistaja Suomessa. Eli sitä voidaan pitää ihan välttämättömyytenä esimerkiksi maanviljelyssä, että se on mahdollista näissä meidän ilmasto-olosuhteissa. Tavoitteenahan on johtaa liikavesi pois sieltä ojitettavalta alueelta ja tällä sitten parannetaan viljeltävää maan rakennetta ja kasvukuntoa, estetään maan tiivistymistä ja viljelymaan eroosiota. Metsätaloudessa puolestaan ojittamisella voidaan parantaa metsän kasvuolosuhteita laskemalla pohjaveden pintaa. Ojitushankkeet voidaan jakaa kahteen eri luokkaan, eli puhutaan perus- ja paikalliskuivatuksesta. Peruskuivatuksella tarkoitetaan valtaojien ja purojen kaivuuta ja perkausta. Yleensä nämä ovat aika isoja, laajoja hankkeita. Ja tällä peruskuivatuksella mahdollistetaan sitten paikalliskuivatus. Paikalliskuivatuksella tarkoitetaan esimerkiksi peltojen piiri-, sarka- ja salaojituksia. Maankuivatuksella on pitkät perinteet Suomessa. On viitteitä tuolta keskiajalta. Silloin ojitushankkeita ollut. Mutta erityisen paljon Suomessa ojitettiin sotien jälkeen tuosta 50-luvulta eteenpäin aina tuonne 90-luvulle saakka. Ja tarkkaa lukumäärää ei ole, että paljonko Suomessa on ojaa kaivettu, mutta on arvioitu, että mikäli kaikki meidän ojat ja pienvesiuomat laitettaisiin yhteen jonoon, niin niitä olisi pituutta noin 1,5 miljoonaa kilometriä, eli se menisi noin 37 kertaa maapallon ympäri. Ojituksesta aiheutuu erilaisia ympäristövaikutuksia. Erityisesti se voi vaikuttaa vastaanottaviin vesistöihin. Eli ojitus aiheuttaa kiintoaine-, humus-, ravinne- ja happamuuskuormitusta alapuolisissa vesistöissä. Ja nykytietämyksen perusteella tämä ojituksesta aiheutuva kuormitus voi olla hyvin pitkäaikaista. Ja tämä kuormitus puolestaan voi sitten heikentää näiden meidän vesistöjen tilaa. Ojitus myös heikentää ojitetun alueen vedenpitäyskykyä, eli vesi virtaa sieltä helpommin ja nopeammin pois verrattuna siihen ojittamattomaan tilanteeseen. Ja tämä puolestaan sitten lisää ja äärevöittää virtaamia ja pahimmassa tapauksessa voi lisätä tulvariskejä eri alueilla. Ojituksella on myös ilmastovaikutuksia, eli ojitus vapauttaa maahan sitoutunutta hiiltä ilmakehään ja tämä puolestaan sitten kiihdyttää ilmastonmuutosta. Mutta näitä eri haittoja, mitä ojituksesta aiheutuu, niin voidaan kuitenkin vähentää huolellisella suunnittelulla ja käyttämällä erilaisia vesiensuojelutoimenpiteitä ja rakenteita. Sitten käydään vähän läpi ojitusta ohjaavaa lainsäädäntöä ja eri viranomaisten rooleja. Eli ojitustahan ohjaa tämä vesilaki tuolta vuodelta 2011. Ja lisäksi on sitten tämmöinen valtioneuvoston asetus vesitalousasioista, jossa on myös ojitusta koskevaa asiaa. Vesilaissa on säädetty muun muassa ojituksen ilmoitusvelvollisuudesta ja luvanvaraisuudesta. Ja vesilaissa on myös sitten eri viranomaisille annettu eri rooleja ojitukseen liittyen. ELY-keskuksen tehtävänä on vastaanottaa ojituksesta tehtävät ojitusilmoitukset ja ELY-keskus käsittelee nämä ja arvioi ojituksen luvanvaraisuuden ja
tarvittaessa sitten kehottaa ohitusilmoituksen jättäjää hakemaan vesilain mukaista lupaa tai ohitustoimitusta. Ja ELY-keskuksessa myös käsitellään nämä ohitustoimitukset, mikäli sellaiseen ryhdytään. Ohitustoimituksista tulee myöhemmin pari diaa tässä esityksessä. Aluehallintovirasto toimii vesilain lupaviranomaisena, eli mikäli ohitukselle täytyy hakea vesilain mukaista lupaa, niin lupahakemus toimitetaan aluehallintovirastoon ja avi tekee tästä sitten lupapäätöksen siitä hankkeesta. Kunnan ympäristönsuojeluviranomaisen tehtävä on ratkaista kahdenväliset erimielisyydet ohitukseen liittyen, mutta poikkeuksena tässä on, että se erimielisyys ei saa edellyttää vesilain mukaista lupaa tai ohitustoimitusta, eli mikäli se on luvanvarainen, niin sitten käsittely on tuolla avissa, ja mikäli se edellyttää ohitustoimitusta, niin se on taas ELY-keskuksen käsittely. Ohitus on ilmoituksen varasta toimintaa. Vesilaissa on säädetty näin, että muusta kuin vähäisestä ohituksesta on aina tehtävä ilmoitus ELY-keskukselle vähintään 60 vuorokautta ennen toimenpiteeseen ryhtymistä. Ja vesilaissa ojituksella tarkoitetaan uuden ojan kaivamista tai vanhan uoman suurentamista. Vähäinen määritellään se ojituksen laajuuden ja vaikutusten perusteella. Vähäisenä voidaan pitää esimerkiksi pienehkö metsäkappaleen ojitusta, rakennuspaikan kuivattamista ja siinä ojan tekemistä omalle maalle, vähäisen pelkolohkon ojittamista, täydennysojittamista tai salaojitusta. Ojan kunnossapitona tarkoitetaan ojaan kertyneen aineksen poistamista kajoamatta ojan syvyyteen tai leveyteen. Ja tämä kunnossapito ei ole vesilain tarkoittamaa ojittamista, mutta myös tästä kunnossapidosta tulee tehdä ojitusilmoitus, mikäli tämä kunnossa pidettävä oja on muuttunut luonnontilaisen kaltaiseksi. Hyvänä tällaisena poikkeuksena on hyvä huomioida, että mikäli se ojitusalue sijaitsee pohjavesialueella tai siellä esiintyy happamia sulfaattimaita, niin ojitus ja ojien kunnossapito on aina ilmoituksen varaista. Ojituksesta tulee ilmoittaa ELY-keskukselle myös, mikäli siellä ojitettavalla alueella on ojitusyhteisö. Ja ojan kunnossapito tai peruskorjaus poikkeaa alkuperäisestä ojitussuunnitelmasta, mikä tällä ojitusyhteisöllä on. Eli mikäli ojia suurennetaan, kuivatussyvyyttä lisätään tai ojia oikaistaan. Sitten lisäksi, mikäli ojitus toteutetaan Natura 2000-verkostoon kuuluvalla alueella tai sellaisen läheisyydessä, niin ojitus saattaa heikentää tämän Natura-alueen suojelun perusteena olevia luonnonarvoja. Tällaisessa tapauksessa ojitusta ei voida pitää vähäisenä ja ilmoitus täytyy tehdä ELY-keskukselle. Sitten käydään vähän läpi tätä ojituksen luvanvaraisuutta, eli milloin ojitukselle tulee hakea vesilain mukainen lupa. Vesilaissa on säädetty, että mikäli ojituksesta aiheutuu ympäristönsuojelulain tarkoittamaa pilaantumista vesialueella tai sitten erinäisiä vesilain 3. luvun 2. pykälässä tarkoitettua seurauksia, niin silloin ojitus on luvanvarainen. Mahdollisia tilanteita voi olla esimerkiksi, että mikäli ojitusalueella esiintyy happamia sulfaattimaita ja siitä ojituksesta aiheutuu vesistön happamoitumista tai esimerkiksi huomattavaa ravinnekuormituksen kasvua, niin tällöin tämä luvanvaraisuus voi täyttyä sillä ojituksella. Ja ojitushankkeesta vastaava voidaan velvoittaa hakemaan myös jälkikäteen vesilain mukaista lupaa. Sitten käydään vähän läpi ojitusyhteisöjä ja ojitustoimitusta. Eli ojitusyhteisö on tällainen yhteisen ojituksen toteuttamista varten perustettu vesioikeudellinen yhteisö. Ja tavallisesti nämä ojitusyhteisöt perustetaan ojitustoimituksessa, joka on tällainen ELY-keskuksen käsittely. Ja ojitustoimitus järjestetään
tällaisissa tilanteissa, joita tässä on 4 erilaista tilannetta lueteltu. Eli mikäli ojitus aiheuttaa tulva-alueen poistamisen tai pienentämisen taikka vesien virtaamissuunnassa huomattavaa muuttumista, niin ojitus tulee käsitellä ojitustoimituksessa. Sitten mikäli oja tehdään maantien, rautatien, kaapelin, kaasuputken, vesijohdon, lämpöputken tai viemärin alitse, eikä tämän alitettavan rakenteen omistaja ole antanut suostumusta tälle ojitukselle, niin tarvitaan ojitustoimitus. Tässä kohtaa on kuitenkin hyvä huomioida, että mikäli ojituksen toteuttamiseksi tierumpua, putkia tai kaapelia on tarve laskea, niin tienpitäjällä ja putken tai kaapeliomistajalla on tähän velvollisuus. Mutta mikäli tästä ei päästä ojittajan ja alitettavan rakenteen omistajan kanssa sopimukseen, niin tällöin tämä asia käsitellään siellä ojitustoimituksessa. Poikkeuksena kuitenkin, mikäli kyse on yksityistiestä, niin kunnan ympäristönsuojeluviranomainen käsittelee ja ratkaisee riitatilanteen. Yksityisteiden alitse tehtävissä ojituksissa sillan tai rummun uusimis- tai muuttamistyöt tehdään ojitushankkeesta vastaavan kustannuksella siten, että silta tai rumpu on työn jälkeen vähintään entisen veroinen. Sillan tai rummun kunnossapidosta kuitenkin vastaa edelleen tienpitäjä. Sitten tässä on vielä pari kohtaa näitä tilanteita, jolloin tarvitaan ojitustoimitus. Eli mikäli yhteisestä ojituksesta ei voida sopia ja hyödynsaajia on vähintään 3. Tai sitten mikäli ojitustoimituksessa vahvistettu ojitussuunnitelma halutaan muuttaa, ojitusyhteisö perustetaan tai lakkautetaan, tai käsiteltävä asia koskee ojitusyhteisön jäsenten oikeuksia ja velvollisuuksia, niin tarvitaan ojitustoimitus. Ja ojitusyhteisöllä on oikeus ja velvollisuus pitää valtaojat ojitustoimituksessa vahvistetun suunnitelman mukaisessa kunnossa. Ja nämä kunnossapitokustannukset jaetaan kuivatuksesta saatavan hyödyn mukaan. Ojitusyhteisö on pysyvä ja se voidaan purkaa vain ojitustoimituksessa. Eli nämä voi olla tällaisia uinuvia, voi olla, että ei ole vuosiin mitään toimintaa ollut, mutta kuitenkin voi sitten olla vielä olemassa olevia. Ja maanomistajalle voi tulla myös yllätyksenä, että kiinteistö kuuluu tällaiseen ojitusyhteisöön. Ja mikäli haluat selvittää, että kuuluuko sinun kiinteistö ojitusyhteisöön, niin tämän voi selvittää tällaisesta karttapalvelusta. Tässä on tässä esityksessä on linkki tänne karttapalveluun, mistä asia voi tarkistaa. Lisätietoja ojitukseen liittyen, niin hyvä sivusto on myös tämä vesi.fi-sivusto. Siellä on hyvää asiaa maatalousmaa ja metsätalousmaan kuivatuksesta. Löytyy myös tietoa erilaisista vesiensuojelurakenteista, että miten näitä ympäristövaikutuksia saa sitten pienennettyä. Ja suosittelen myös ELY-keskuksen blogia. Tuossa on linkki tähän blogiin, jossa on käyty läpi näitä ojitusilmoitukseen liittyviä seikkoja, mitä on hyvä huomioida ojittajalla. Ja muistetaan ojituksen ilmoitusvelvollisuus ja huolehditaan maankuivatuksesta yhdessä kestävällä tavalla, luonnonarvot, vesienhoito ja elinkeinot yhteensovittain. Kiitos.